Vaihe 1 Scratch-polullamme on tehdä opettajalle ensin tili. Eli tämän tekee ainoastaan opettaja. Olen laittanut ohjeet Jokioisten kunnan perusopetuksen ja Miinan koulun sivun alle tänne meidän sähköiseen TVT-tiekarttaan lisämateriaaliksi ohjelmoinnin alle Karin Scratch-kurssi. Eli olen laittanut tänne ja tulen lisäämään materiaalia jatkossa, että mitä oppilaiden kanssa voisi koodata ja miten, mutta ensin täytyy luoda tili. Ja tähän täytyy varata hieman aikaa. Eli opettajatili vahvistetaan sähköpostiin, joten teet tämä hyvissä ajoin ennen ensimmäistä oppituntia. Ja tämän tekee siis ainoastaan opettaja. Painotan vielä toisen kerran. Olen laittanut tähän linkin suoraan, josta pääset luomaan tämän tilin. Se on hieman eri sivu kuin mistä normaalisti kirjaudutaan Scratchiin sisälle. Tämä on opettajille tarkoitettu linkki. Miksi opettajatili pitää luoda? No ei oikeastaan pidä luoda, mutta se helpottaa, koska tiedän, että oppilaat tulee unohtaa käyttäjätunnuksia, niin opettaja pystyy itse nollaamaan ne tunnukset sitten näppärästi myöhemmin. Ja sitten jatkossa niin, käytetään eri linkkiä sisäänkirjautumiseen. Kun klikkaat tuota linkkiä, niin tämä avaa Educators-sivun, eli opettajille. Ja täällä on hyviä linkkejä opettajatilin perustamisopasta ja opettajatilin UKK-sivulta saat ohjeita, että miten tämä tehdään. Minäkään en aio näyttää tätä nyt loppuun asti, koska minulla on jo yksi opettajatili. Ja sen näkee itse asiassa nyt täältä, että mä olen valmiiksi sisäänkirjautuneena. Ja olen itse asiassa vähän itsekin rikkonut ohjeita, koska nimeä ei pitäisi näkyä käyttäjänimessä ollenkaan, niin mulla näkyy etunimi. Mutta tuosta linkistä pyydät tiliä, niin luodaan käyttäjänimi. Ja ei tosiaan, tuossa oli ohjekin, minkä klikkasin pois, että ei edes yhtä osaa oikeasta nimestä käyttäjänimeen. Ja jos käyttäjänimessä on nimi, niin se voi jopa poistaa tämän tilin. Ja käyttäjänimi luotaisi tähän, salasana. Voit kurkistaa tuosta, että onko se näkyvissä ja mennä seuraavaan vaiheeseen. Tässä on useampikin vaihe, mutta tämä on sen verran helppoa, että mä en aio tätä nyt käydä läpi. Ja koska mulla jo kerran tili on, niin en aio tehdä sitä toista kertaa. Mutta sitten kun tili on valmis, niin kirjaudut sisään niillä äsken luomillasi käyttäjätunnuksella ja salasanalla. Niin tässä voi mennä pari päivää ennen kuin se hyväksytään, joten tosiaan tee ajoissa. Ja kun menet sinne sun Scratchiin sisälle ja luot omille oppilaille ensimmäistä kurssia, niin tosiaan oppilaathan voisi tehdä jokainen oman tilinsä vaikka kotonakin, mutta tämä helpottaa, että miten ne esimerkiksi löytää tänne sun materiaaliin sisälle ja sä pystyt jakamaan täältä myöskin kursseja. Niin täältä luokkani kohdasta klikkaat valikon alta. Olin siellä jo valmiiksi. Tässä näkyy mun vanhoja luokkia ja kursseja, mitä mä oon pitänyt. Mutta uuden ja ensimmäisen kurssisi luot tuosta plus new class. Luokalle annetaan nimi, kuten testiluokka. Tarkemman kuvauksen voi lisätä, en ole koskaan lisännyt. Ja tässä on sellainen rajoitus kyllä, että voidaan luoda 10 6 kuukauden sisällä, mutta veikkaan, että se riittää meille aika monelle. Lisätään luokka. Ja nyt luokka on valmis. Siellä on tällä hetkellä 0 oppilasta, studioita on 0 ja aktiivisuuttakin on varmaan aika vähän. Luokan pystyy myöskin lopettamaan tuosta, mutta miten me saadaan sitten oppilaita tänne sisään? Eli miten oppilaat luovat nämä tunnukset? Niin tuosta Students-kohdasta me voitaisiin lisätä 1 oppilas kerrallaan, mutta siinä ei ole mitään järkeä. Niin miten lisätään useita oppilaita? Niin itse olen pitänyt huomattavasti järkevimpänä vaihtoehtona sen, että otamme tästä linkin, eli oppilaalle tarkoitettu tämmöinen kirjautumislinkki. Mä hyväksyn, että kerron oppilaille, että ne ei käytä oikeita nimiä niissä
kun ne luo niitä tunnuksiansa. Tuosta luodaan linkki. Se tekee mulle automaattisesti tällaisen linkin. Ja se muistuttaa, että mä pystyn kopioimaan tämän pikanäppäimellä Ctrl-C, tai miksei vaikka oikealla hiirennäppäimelläkin, mutta painan tuosta nyt Ctrl-C, niin se kopioituu leikepöydälle. Ja miten mä olen ratkaissut sen, että miten oppilaat sen linkin helpoiten löytää, niin mä olen vienyt sen mun omille Pedanet-sivuille, niin kuin luokan sivuille. Mulla nyt sattuu olemaan täällä mun tämä ohjesivu auki, mutta haetaanpas tuosta nopeasti mun luokan sivu. Niin mulla on tässä pääsivulla tällaisia linkkejä, missä käydään vuosittain tai usein tai laitan jotain ajankohtaisia asioita. Niin olen luonut siis aikoinaan tuosta luonnapista tänne tämmöisen linkkilistan. Mutta lisätään linkki tuohon. Tämä olisi voinut ottaa myöskin Ctrl-V-näppäimellä. Linkkiteksti korvaa URLin. Eli tästä esimerkiksi laitetaan parempi nimi kuin toi, mikä tuossa ylhäällä on, että testiluokka tästä kurssille. Ja tallennan. Niin nyt tätä klikkaamalla oppilas luo itsellensä uuden tilin. Ja mikä tuossa on ehkä ongelma on se, että oppilaat toisella käyttökerralla haluaa mennä tuosta linkistä sisään, niin se on ainoastaan uuden tilin luomista varten. Että sitten jatkossa mennään Scratchin pääsivulta sisään, ei tuosta linkistä. Se linkki jopa kannattaa poistaa, jos kaikki sun oppilaat on jo sen linkin tehnyt. Mutta tästä lähdettäisiin aloittamaan, luodaan se käyttäjänimi, jossa tosiaan ei käytetä sitä nimeä, ja se salasana, jonka sinä pystyt sitten myöhemmin nollaamaan sieltä opettajatililtä. Yleisesti niin näitä käyttäjänimet, ne on jo varattuja, niin sinne täytyy miettiä kuitenkin vähän joku tarkempi nimitys tai käyttäjänimi. En aio näyttää tätä nyt yhtään tämän tarkempaan, koska tosiaan tässä on taas luodaan yhtä uutta käyttäjää, mutta tämä on aika simppeli. Ja sen oppilaat on luokassa sisällä ja sinä näet sitten opettajana niitä, että kuka siellä sitten on. Eli tämä päivittyy tämä lista niin, että täällä alkaa näkyä niitä oppilaita ja heidän käyttäjänimensä näkyy tässä. Mä yleensä otan ensimmäisellä oppitunnilla sit oppilaille tämän esiin, että he näkevät käyttäjänimensä ja sitten pystyn nollaamaan sen tunnuksen tuosta niiden käyttäjän kohdalta. Eli tämä on melko simppeli systeemi omasta mielestäni. Ekalla kertaa joutuu vähän tekemään jumppaamista, että saa yleensäkin tämän oman tilin. Mutta kun tämä on kunnossa, niin sitten on aika näppärä jatkaa tästä siihen ensimmäiselle varsinaiselle koodaustunnille. Mun oppilailla, riippuen siitä kauan kestää kirjautua, niin sanoisin, että näiden tilien tekemiseen menee semmoinen 15-20 minuuttia, eli melkein puolet ensimmäisestä oppitunnista, kun koodaat. Mutta nähdään seuraavassa jaksossa ja vaiheessa.